tulee ranta ja niittaa jälleen, eli kumottava pudottaa pallon ja kyllä se taitaa Crusaders lopulta takaisin saada, mutta aivan siinä oman maaliviivan tuntumassa. Joo, ihan täys merkkausvirhe nyt käy tuossa UNC:n hyökkäyksen linjassa, eli ollaan vielä omalla maalialla tuon pallon kanssa. 3.38. Mutta se ei Roland ja haista Roller, tulee ohi hämäläisestä, tulee ensimmäiseen yritykseen. Ei pääse ihan loppuun saakka menemään, mutta ei se kauppanakaan ole. Tulee sinne 20 saakka. Tällä juoksu hämäläiselle. Hämäläinen keskeltä tulee vahvasti ja tulee pitkälle. Ennen kuin Ristimäki hänet taklaa, mutta päältä parisenkymmentä jaardia. Joo, hienoja lukuja tuossa hämäläisellä tuossa juoksun aikana. Varmaan hidastuksesta nähdään. Se oli blokit toki kohdallaan, mutta niitä joutui vähän kiertämään niin kuin eri puolilta, että keskusyökkäällä, mihinkä se oikeasti sitten meneekin. Jälleen juostaan, jälleen hämäläinen. Hämäläinen löytää tilaa vasemmasta laidasta. Sieltä jyrätään puolustaa nurin. Hämäläinen tekee ottelun ensimmäisen touchdownin. Ville Hämäläinen, kauden 5. TD. Ja tuossa alussa, kun ennen kuin ottelu lähti liikkeelle, niin hehkutin tätä hyökkäyksen linjan blokkeja. Tää nyt oikeastaan voi antaa tämän touchdownin tuolle hyökkäyksen linjalle. Elikkä ollut viime aikoina, kun muistaa sen juoksen. Heitto keskelle jälleen Jauhiainen, joka on tällä kaudella ruuhtanut sinne kiinniotto ykkönen. Ja Jauhiainen heittopeli. Siinä on Dino Söö, tykittää heiton Kittnerille. Kittner hastuttaa sinne puolustusta ja löytää sitten tietää ja tietää kohti maalialuetta. Touchdown Roosters, Danny Kittner. Ensimmäisellä kosketuksella mennään pohjaan saakka. Siinä on Rodrigo Garretta Felese ihan näin hyvässä asemassa tekemään taklausten, mutta ei tee. Ja lopputulos näkyy tulostaulukselle. Näkyy, jos ei se olisi salamäki jäljiltä pimeä. Joo, ja siinä tosiaan Kittner saa Liinos pistää peli käyntiin. Heittää pitkälle, siellä on Kajanen vapaana. Kajanen tekee touchdownin numero 3 Roostersille. Willem Kajanen 3 TD:tä Royalsia vastaan viime viikolla. Ja nyt sitten kauttavat mukana leirityksessä kohti tuota Ruotsia vastaan pelattavaa semifinaaliottelua, kun Kittner lähtee kaatopohjassa menemään Sinoriin sinne heiton jälkeen. Ja siitä hänelle illan toinen touchdown. Montaa kosketuspalloon Kittner ei kyllä tarvitse, kun ne alkaa tapahtua. Joo, ja se 28 jaardin kittoi yhdellä Rollerinen juoksulla. Nyt Roland keskeltä, ja Roland painaa kaasu pohjaan, tulee läpi puolustuksen, meneekö pohjiin asti. Sieltä Paratot, niin ei saa häntä kiinni, ja touchdown, Seth Roland. Ja tämä osoittaa sen Rolandin vaarallisuuden. Vaikka juoksu ei tuntunut tuossa oikein minnekään menevän, niin paljon tilaa ei. Pieni Tennesseen. Siinä on Dino se pitkä heitto kohti Kajanderia. Kajander toinen touchdown tänään. Willem Kajander viime viikolla 3 TD:tä, tänään 2. Kajander vielä juoksee tuon viimeisen 5-6 jaardia takaperin, eli hän pystyy vähän vielä odotella siellä palloa, että hän on polttanut puolustuksen kyllä. Nyt heitto Kittnerille. Kittner väistelee taklauksia. Meneekö kolmanteen touchdowniinsa? Kyllä menee! Danny Kittner! Siellä nähtiin päivänvaloa sitten tuolla laitosyökkäjän kohdalla. Ja sinne tommonen lyhyt slänttikuvio. Ja Kittner pystyy muuttamaan ton lyhyen släntin sitten pitkäksi maan. Dinos pallo Kitterille. Blokitkin osuvat hyvin kohdalleen. Ja jälleen painaa Kittner pitkälle. Ja painaa vähän loppuun asti siellä. Long onnistuu sen verran, että se passaa jälleen Hämäläinen ja jälleen mennään maalialueelle. Ville Hämäläinen, joka on tällä kaudella kyllä rankonut UNC:tä isolla kädellä, tekee siitä illan.